Maistuu. Maistuu, kiitos. Loistavaa. Jatkuu. Vuonna 1775 meidän ylennettiin everstiksi sekä vastapuolustetun Savon-prikaatin komentajaksi. Tehtävä oli valtakunnan puolustuksen kannalta tärkeä, sillä Savo koettiin ylävoimaksi rajaseudussa. Yrjömaahan suunnitelmassa oli Suomen irrottaminen Ruotsista, ja tässä Savon-prikaatilla oli se suuri rooli. Savon joukkojen komentajana hän sai virkatalokseen Raahelinnan tilan Ristilässä. No niin. Mennään syömään. Taina vaan. Ehkä ottaa pienen napsin. No niin. Mitäs täällä? Seuraavaksi meillä on Raahelinnan välitappaiset. Ensin minä voisin ottaa pienen paukun. No. Sehän herra rupeaa olemaan tuttavallinen tämän meidän piian kanssa. Paukku. Juomaan. Mitäs? Tämä näyttää erittäin herkulliselta. Lukuun ottamatta tätä punaista mössöä, mikä täällä keskellä on. Mitäs tämä on? Tämä on punaisuuslaatikko. No, viinan kanssa kaikki maistuu paremmin. Lisäksi siinä on keitettyä kieltä ja savustettua sydäntä. Suomalaisen sotilaan sydäntä. Vähän savupakuna. Loistavaa. Raahelinnan välitappaiset, olkaa hyvä. Ei kiinnittänyt huomioon.